tämä on perheyritys. Tästä ei pääse eroon. Siinä on. Sitten vielä suoraan. Pleksille molemmin puolin öljyvärillä maalaten. Mistä sinä semmoisen idean olet saanut? No oikeastaan lähti ihan taidekoulusta. Tehtiin erilaisia materiaalitutkielmia ja kokeiltiin välineitä. Ja sieltä mä rakastuin. Silloin tehtiin lasille kyllä, mutta että sitten ihastuin pleksiin, koska se on kevyempi ja jotenkin helpompi sitten käännellä ja väännellä. Hyvin mielenkiintoinen materiaali kyllä maalata. Tykkään ihan hirveän paljon. Niin siinä on vielä, kun se on maalattu molemmin puolin, niin joo. Siinä on. Joo, sitten näissä on vielä tuo lyöntimetalli siinä sitten vielä lisukkeena, niin se on sitten vielä tekee siihen, eli tuota hopeata tai kultaa.